Miten näin nuoret vaihto-oppilaat hyötyvät vaihtojaksosta? No he pääsevät sen vaihdon aikana tutustumaan toiseen maahan ja saa sieltä uusia ystäviä ja näkee vähän, oppii arvostamaan sitä omaa kouluaan uudella tavalla. Onko teidän koulustanne ollut paljon oppilaita vaihdossa aikaisemmin? Meillä on nyt kahtena viime vuotena, tänä vuonna ja viime vuonna on ollut 4 oppilasta Italiassa. Suurin osa on ollut 3 kuukautta, yksi tyttö oli melkein 8 kuukautta. Ja nyt meillä on lähdössä ensi syksynä tai ensi vuoden aikana niin 11 oppilasta vaihtoa 3 kuukaudeksi. 5 menee Italiaan ja 2 Portugaliin, 2 Kroatiaan ja 2 Ranskaan. Miten oppilaat viihtyivät? Tosi hyvin, että sieltä on tullut niin hyviä kokemuksia, että sitten on välillä tuntunut, että se on harmittanut, kun on joutunut tulla takaisin omaan kouluun. Opintojen hyväksi lukeminen, onko siinä ollut haasteita, onko se ollut helppoa tai vaikeaa? No, meille ei ole ollut kauheita, ei ole minkäänlaisia ongelmia ollut, että kaikki sitten semmoinen, mitä on vaan voitu lukea hyväksi, niin on luettu hyväksi. Miten oppilaat on valmistautuneet vaihtoon? No, he on käynyt täällä lähtövalmennuksessa, Simon järjestämässä lähtövalmennuksessa ja sitten he on, me on tehty jo niinku edeltävän lukuvuoden lopussa se oppimissopimus, niin siinä me määritellään, että mitä voi esimerkiksi niitä oman koulun opintoja suorittaa ennen vaihtoon lähtöä, mitä kannattaa tai pystyy suorittamaan sen vaihdon aikana ja mitä sitten sen jälkeen. Eli me ollaan sovittu se, kuinka ne oman koulun opinnot suoritetaan. Ja sitten meidän koulussa on se, että meillä on nämä vaihdot aina vastavuorosia ollut. Niin sitten siinä, kun meille on tullut nämä vaihtarit syksyllä kouluvuoden alkaessa, niin sitten he on jo tutustunut niihin uusiin isäntäperheensä lapsiin ja siihen maahan sitä kauttakin ja kieleen. On saanut sitä kielivalmennusta etukäteen tällä tavoin. Millaisissa muissa komennushankkeissa koulunne on ollut mukana? No meillä on nyt tällä hetkellä menee semmoinen 6 koulun välinen monenvälinen hanke. Sitten meillä päättyy nyt tänä keväänä 2 koulun välinen hanke saksalaiskoulun kanssa. Ja sitten meillä oli aikaisemmin meidän italialaisen ystävyyskoulun kanssa 2 välinen hanke. Ja sitten me ollaan haettu apulaisopettajaa meidän kouluun useampana vuotena, mutta ei olla vielä saatu. Millainen merkitys näillä hankkeilla on teidän koulussa? Suuri, tosi suuri, että meillä on tämä kansainvälisyys on yksi, millä me meidän koulua markkinoidaan, meidän lukiota. Ja usein tosi monet meidän paikallisista nuorista hakeutuu Ruovinen lukioon just sen takia, että kun meillä on niin paljon tätä kansainvälisyyttä näkyvissä. Ja sitten se myös niin kuin ulkopuolelta, meillä on lukio, ratsastuspainotteinen lukio, niin sinne tulee uusia opiskelijoita ympäri Suomea ja usein just tämä kansainvälisyys on yksi, joka houkuttelee heidät.